Kauniin sinisen meren keskellä on saari nimeltä Sodor. Saarella on vihreitä niittyjä ja kullankeltaisia hiekkarantoja. Saarella on jokia ja puroja ja linnunlaulun täyttämiä metsiä. Saarella on tuulimyllyjä ja hiilikaivos sekä satama, jonne matkustajalaivat saapuvat. Saarella on myös hyvin paljon rautateitä. Kukahan se tuolla puksuttaa? Sehän on Tuomas. Hei Tuomas. Hei kaikki. Tervetuloa Sodorin saarelle. Kaikki veturit töihin. Tuomas oli iloinen nähdessään ystävänsä. Toivoin, että pääsisit turvallisesti kotiin, hän sanoi. Kiitos Pekka, virkkoi Tuomas. Meidän molempien toivomukset kävivät toteen. Postin ajallaan, Jari vain kiitää raiteillaan. Emilia! Työ käy leikillä.